Olemme Liperin kunnassa, Komberon kylässä ja Samanlahden tilalla. Tämä Samanlahden tila on paikka, jossa olen syntynyt, ja tila on todennäköisesti ollut vakituisessa asuinkäytössä niin vuosisatojen ajan. Oma sukuni hankki tämän tilan vuonna 1869. Agrometsätalousjärjestelmä on hieno sana ja pidän tätä itse enemmänkin tyypillisenä suomalaisena maisemalaidunnuksena. Hoidamme ympäristötuen erityissopimustukikohteita eli perinnebiotooppeja, joista osa on metsäisiä, hyvinkin metsäisiä, kuten näkyy ympärillä kasvaa järeitä mäntyjä sekä kuusia. Osa alueista on huomattavasti harvempaa metsää ja osa aivan avointa niittyaluetta. Perinnebiootooppikohteet, niin ne ovat enemmän tai vähemmän löytyneet ELY-keskuksen biologien toimesta ja heidän suosituksestaan, niin aloitimme perinnebiootooppien hoidon, johon siis sisältyy metsälaidunnusta eli agrometsätaloutta niin vuonna 2010, ja siitä lähtien olemme sitten jatkaneet aina kun sopimuskaudet on päättyneet, niin olemme rohkaistuneet solmimaan aina uuden sopimuksen. Nämä perinnebiotooppisopimukset kertovat, mitä toimenpiteitä kulloinkin on tehtävä. Tietysti tavoitteena on lisätä niiden ensinnäkin biologista monimuotoisuutta, samalla säilyttää maisema-arvoja, ja täältä löytyy myös muun muassa kaskitalouden jäänteitä. Tila on nykymittapuulla niin varsin pieni. Pinta-ala on yhteensä noin 105 hehtaaria ja meillä on viljelyksessä peltomaata runsaat 35 hehtaaria. Ja tämän lisäksi laidunnamme perinnebiotooppeja noin 4,5 hehtaarin alueella sekä myöskin sitten peltojen reunametsäalueita sekä metsäsaarekkeita muutaman hehtaarin alueella. Ja metsätalousmaata meillä on noin 60 hehtaaria ja käytännössä yritämme perheen voimin hoitaa tilan työt, mutta hyödynnämme myös urakoitsijoita sekä naapuriapua, jota tällä seudulla on onneksi hyvin saatavilla. Lampaatlaidut ovat hyvin vanhoja metsäisiä laidunnusalueita. Täältä löytyy pienialaisia hakamaita, sitten varsin puhtaita metsälaitumia, myöskin hyvin reheviä lehtimetsäalueita. Ja näille metsille tyypillistä on se, että on varsin runsaasti lahopuuta ja myöskin hyvin vanhoja puuyksilöitä ja suuria puuyksilöitä. Ja ilmeisesti nämä metsät ovat jonkinnäköinen, sanotaanko oppikirjaesimerkki tämmöistä vanhoista puustoisista laidunalueista. Ja tietysti nämä metsälaidunuksen tavoitteet, niin ne hyvin pitkälti on määritelty perinnebiootooppien hoitosopimuksissa, joissa on kerrottu esimerkiksi se, että pyritään välttämään kuusettumista, jonka vuoksi sitten pienet kuusentaimet pyritään poistamaan. Lampaat toki pitää ne hyvinkin kurissa, mutta tämmöinen kirjaus nyt sopimuksissa on, että nimenomaan tähän kuusettumiseen tulee kiinnittää huomiota. Nämä metsälaidunalueet, niin ne hyvin nopeasti laiduntamisen päätyttyä alkaa kasvamaan erinäköistä vesakkoa. Ja tietysti ensimmäisenä tämä vesakko käytännössä poistettiin. Ja luonnollisesti täällä metsän ikään kuin kenttäkerros tuli huomattavasti valoisammaksi. Ja esimerkiksi ahomansikka on lisääntynyt huomattavasti. Toinen kysymys sitten tähän laajempaan perinnebiootooppikokonaisuuteen on sitten alueella olevat kallio-ketotyyppiset alueet, joissa sitten kasvaa vaarantunutta ketolajistoa. Ja siellä on myös vähän rehevimpiä niittyjä, ja nimenomaan nämä niittyalueet hyötyvät hyvinkin paljon tästä. Korkeammat ruohot antavat kasvutilaa sitten matalampikasvuisille monenlaisille kukille, jotka sitten ovat esimerkiksi pölyttäjien selvitymisen kannalta tärkeitä. Nämä perinnebiotoopit, kun ne on arvioitu varsin korkeaseen arvoluokkaan, ne houkuttelee myös sitten erilaisia ryhmiä käymään täällä. Emme ole mitenkään tätä markkinoineet, mutta joka vuosi aina syystä tai toisesta meihin otetaan yhteyttä ja eri tahot ovat sitten järjestäneet tämmöisiä tutustumistuokioita, retkeilypäiviä täällä perinnebiootoopeilla, ja sekä nämä päätilan
perinnelaitumet että sitten tämä kulttuuriympäristö Siikakoskella, niin ne on muodostanut semmoisen varsin mukavan kokonaisuuden, josta sitten ihmiset ovat antaneet varsin hyvää palautetta. Myymme suoramyynnillä lihaa. Liha teurastetaan tässä lähimmällä pienteurastamolla Polvijärvellä. Kuljetamme eläimet itse teurastamolle ja saamme sieltä sitten vakuumipakattu lihat, jotka toimitamme myös suoraan sitten asiakkaille. Eli tämä koko ikään kuin toimitusketju on kokonaisuudessa meidän itsemme hallussa ja sillä tavalla tietysti pystytään takaamaan myös laadukas tuote. Ja luonnollisesti lampaista niin hyödynnetään myös taljat ja lisäksi lampaiden villat menee hyötykäyttöön. Eli olemme silloin tällöin myös kehruuttaneet niistä itsellemme lankaa, jotka on tullut meille myyntiin. Ja viime vuosina sitten olemme myyneet villat, ruskeat suomenlampaan villa, niin Pirtin Kehräämölle Mikkeliin. Totta kai joudutaan selvittämään hyvinkin monta asiaa. Esimerkiksi ovatko alueet kelvollisia perinnebiotooppien hoitosopimuksiin, koska ainakin tilanne ei ole tämä. Tämä perinnebiotooppien hoito, niin se voi sopia joillekin tiloille ja tyypillisesti ne tilat ovat sitten sellaisia mahdollisesti vähän pienemmän kokoluokan tiloille, joiden niin kuin peltoviljely ei vie kaikkea käytössä olevaa työaikaa. Ja hyvin tärkeää on sekin, että nämä kohteet, niin niitä pystytään sitten aidosti myös hoitamaan ja monestikin varmaan tärkeää, että niiden sijainti on jollakin tavalla tätä hoitoa suorittavan tahon sekä hänen asuinpaikkansa niin järkevällä etäisyydellä ja varmaan parasta on, että ne olisivat mahdollisimman lähellä joko tilakeskusta tai muuta asutusta ja tällä tavalla pystyttäisiin sitten mahdollisia petovahinkojakin ennaltaehkäisemään. Ja tietysti pitää muistaa se, että koska tämä perinnebiotooppien hoitosopimuksen mukaiset tuet ovat hehtaariperusteisia, niin myöskin tästä hoidosta tuleva tulovirta nimenomaan niiden tukien kautta, niin se ei yleensäkään muodostu kovin suureksi. Eli tämä perinnebiotooppien hoito voi olla niin kuin osa muuta maataloustoimintaa, mutta niin kuin pelkäksi elinkeinoksi tästä todennäköisesti ei monellekaan taholle voi muodostua. Tietysti tämä, että varsinkin jos nämä kohteet sijaitsevat lähellä tilakeskusta ja käytössä on eläimiä, niin nämä on suhteellisen myöskin helppohoitoisia sen jälkeen, kun aitaukset on tehty ja ennakkoraivaukset on myöskin suoritettu.